Hyvä. Just noin, Hannu. Ihan rauhas vaan, ei se saa sitten kuitenkaan. Ihan rauhas. Kunhan saat pään pois, saat pisteet alasviennistä. Just, ihan rauhassa. Saat kohta pään vekseltä. Ei sillä oo mitään vipua siihen, Hannu. Noin. Sit vaan pää pois. Hyvä. Just noin, hyvä, Hannu. Rentona vaan. Hyvä, just noin. Hyvä, Hannu. Pidä alhaalla se, pidä alhaalla se. Pidä alhaalla vaan, pidä alhaalla vaan. Slämmää täysin. Hyvä, hienoa. Hieno, Hannu. Rähinää vaan, mene selkää. Ota selkä vaan. Just noin, nyt kurista tulos, vedä happi pihalle vaan. Vedä ulos se siitä. Just. Jalat suoraksi, Hannu. Just noin. Sit rupeat kaivaa kuristut. Minuutti vasta mennyt, Hannu. Hieno debyytti. Minuutti vasta mennyt. Vähän yli minuutti mennyt, Hannu. Tää on sun matsi, sä johat ihan sairaan paljon. Stop! Stop, don't move, don't move. One hooked in, one under. Okay, center of the ring. Same position. Hyvä hammeri, jatka vaan samaa. Vittu sä oot, Hannu, eläin. You in. One hooked in. One hooked in, one under. One under. Okay. Fighters ready? Fight! Just noin, pysy vaan siellä, pidä ote, Hannu. Ota halfguardi aloilla. Halfguardi aloilla. Kurista ulos se siitä. Kurista ulos vaan, pidä siinä, just noin, hyvä, Hannu. Vittu sä oot eläin. 1,5 minuuttia mennyt. Okay. Hold the position, hold the position. Pidä vaan kiinni siitä, Hannu. Fight! Pidä vaan. Jalat suoraksi. Lantio alhaalla. Protège avec une main et avec l'autre tu prends sa tête. Ne laisse pas. Contrôle toujours ton bras. Vas-y, passe ton bras pour venir poster sa tête. Kohta 2 minuuttia mennyt. Lantio alhaalla vaan. Just noin. Avec ta main droite, va chercher ta tête. Enroule sa tête. Vaikea kuristaa noin hanskoja, mutta pidät vaan siellä. Just noin, nyt vedät hapea ulos siitä. Vaan menee vaan. Nukuta vaan. Se taputtaa ihan just. Mä lupaan, Hannu. Kuristat vaan. Pää sinne.